Hello allihooppa. Dennis nois nui, koska se on suomenruotsalainen. Mutta ei, nyt on kuule Talavio tullut tänne. Ja sehän tietää siitä, kun laitetaan pipoa päähän. Meidän pitäisi muuten joskus teettää omia pipoja, jotka ei ole teetetty. Ja tuolla on valkoista maasa. Ja kaikista tärkein. Kuva sinne. Alemmas. 328i, eli tämä on kuuluisa, erittäin kuuluisa. Ne väitti pojat silloin, että mä rikoin, mutta tämä on kuule Tepin ja Eemin jäärata-auto. Ja nehän väittää, että mä oon rikkonut tätä autoa. Oikeesti mä en ole tätä rikkonut, ja ne on itse rikkonut tätä. Se on täällä sen takia, että meillä on tosiaan yhteistyökumppani Iltama. Me meinataan siellä pikkusen kuule käydä rälläileen tuolla Jokkisrajalla niin kilpaa. Ja jos sulla on yksi auto, niin silloinhan sillä on vähän heikko ajaa niin kuin sillä kilpaa. Niin sen takia meillä on tuolla pihalla toinen auto. Tässä on tällä hetkellä talvirenkaat alla, niin meidän pitää laittaa kesärenkaat tänne alle, joku semmoiset, millä me voidaan ajaa sitä rajalla. Ja sitten ottaa tuo toinen auto, ja sitä joudutaan itse asiassa katsoa vähän enemmän. Se jeesaa myös teitä, ja se jeesaa myös meitä. Eli koodilla Motorsport 20 pinnaa alennusta Car Vertical House, tai sitten jos käyttää linkkiä tuolla meidän videoiden lisätietoissa, niin sillä saa myös aktivoitua sen. Mulla olisi kuule täällä tämmönen auto. Tätä ei ole kolaroitu, mutta tää on ollut tulvassa. Eli se näyttää oikein hyvältä. Makia 428i BMW, ja täältä kun lähtee kuule menehen, niin tämähän on ollut kuule Amerikka USA 2016, niin täällä on tapahtunut marraskuussa tuluvaa jäänyt, eli se on käynyt V-alla koko auto. Sieltähän se on tuotu sitten tsekkeihin, ja tällä autolla on aika monta kolaria ollut vielä senkin jälkeen. Mutta tuossakin on semmonen, että jos ottaa tämmöisen auton V-alle, niin sen tietää, että jossakin vaiheessa kyllä tulee niitä sähkövikoita. Niin itse en uskaltaisi kyllä ostaa tuommoista. Mutta neliveto, siistin näköinen pirssi. Muistakaa tarkistaa oikeasti, kun jos olet ostamassa autoa, että teitä kiinnostaa se oma auton historia. Nyt takaisin videon pari. Pitäisikö mun kertoa tässä välissä, mitä autossa on tullut? Antti Paananen kuule teki aivan älyttömän makiot kiinnikkeet tälle meidän rattiakselille. Eli nyt on kato tämmönen tilanne tässä. Kyllä sopii. Ja Suomen säännöissä tämä pulttaa sitä kiinni, että tätä ei saa käyttää, tätä on sääjettä. Niin. Tää on hyvä. Saisiko siihen semmoista jotakin pikalukitusta? Tai semmoista tappia näin ja sokka vaan. Niin, en minä tiedä mikä siinä on joku säännöistä, että sitä ei saa säätää, mutta pistetään sillä jotenkin, että sitä ei voi säätää. Käsijarru. Se tulee aika lailla johonkin tuohon kohtaan, eikö tulee se vähän tuonnemassa. Näitä tulee sitten, mutta meidän pitää odottaa. Meillä on vielä tulossa itse asiassa 20. päivä oli lähtenyt tulemaan pedalboxi meille, niin otetaan pedalboxi, että se tulee. Niin se saadaan, niin me laitetaan se lattiaan mahdollisimman tuonne eteen kiinni. Sen jälkeen ruvetaan kahtoon penkki oikeaan kohtaan, sitten ruvetaan kahtoon ratti oikeaan kohtaan ja käsijarru ja vaihevipu ja kaikki tämmöistä ruvetaan kahtoon oikeaan kohtaan. Niin tämäkin on taas mennyt hieman eteenpäin. Ja tehdäänkö me iso julkistus tässä videossa? Millä moottorilla? Niin joo, sitähän ei ole kerrottu varmaan. Onko sitä muuten paljonko sitä on puhuttu? No mä luulen, että tämä jakso aikana selviää, mutta me vaihdettiin nyt kokonaan moottoria. Moottoriksi meillähän oli alakuussa ostettu jo valmiiksi B58B, eli se on B58B30B. Ja tämä moottori on niinkö 2019 uudempi, ja se on semmonen niinkö B58-moottoreista se parempi moottori, mikä pitää käyttää. Eli niitä A-mallin moottoreita, mikä on tullut niihin ensimmäisiin, niin niitä saa sopivaa edukkaasti. Mutta tämä B-malli, mikä meillä on tuolla, siinä on vähän erilaisia juttuja. Siinä on jäähdytysjärjestelmä, oli pikkusen erilainen koneen sisällä. Sitten siinä on jakoketju, on niinkö, että siinä ei ole semmoista väliketjua. A-mallissa on niinkö 2 ketjua näin, ennen kuin se menee nokalle. Ja mikä siinä oli tärkeä juttu? Niin ja sitten se sylinteripuristus on jotenkin semmoinen erilainen se muoto siinä sylinteri niin putkessa on joku semmoinen, mä en tiedä mikä se oli, mutta kun mä katsoin sitä vertausvihkua, niin siinä näkyy se, että se on se punainen sillä ihan ylhäällä ja tässä B-mallissa se on pidemmältä matkalta. Ja oli siinä jotakin eroja, mutta jos meinaa tehdä P58, niin kannattaa tehdä sitä B-moottorista. Näin on järkevät eli pojat ostaa sanoo. tuo meidän moottori. Niin, jos joku haluaa ostaa P58 tuo moottorin, niin se on myynnissä. Mulla on kaikki osat siihen. Öljypohja on halaki ja venttiilikoppa on halaki. Niin ne joutuu laittaa siihen ja sen saa multa 6500 ja siinä on kaikki turpot ynnä muut löytyy ja mulla löytyy siihen itse automaattivaihelaatikkokin mukaan. Sen saa sillä rahalla, jos joku tarvii sen moottorin. Mutta päästään siihen asiaan, että mikä moottori meillä on. Niin sehän on S58. Ja se on uudesta niin G-sarjalaisesta, eli G80-korimallin BMWstä, missä on semmoset isot ne munuaiset, semmoset niin kuin tiedät. Tuolla on kuva tuommoisesta. Niin semmosesta autosta, niin meille tuli
2 kappaletta niitä moottoreita, koska sehän menee sillä lailla, että jos sulla on johonkin varaosa mukana, eli jos ajatellaan vaikka tämmöinen tilanne, että meillä ei ollut ennen vetoakseleita vaisvappeja varalle, niin meillä saattoi mennä vetoakseli poikki, mutta nyt kun meillä oli varavetarit vielä mukaan, niin meillä ei mennyt kertaakaan. Niin me ostettiin 2 moottoria, eli me periaatteessa säästettiin älytön määrä rahaa siinä sen takia, koska meillä ei tule menehen nyt yhtään moottoria enää rikki, koska meillä on varamoottori heti laittaa sinne. Mä en vielä kerro sen kummemmin, että mitä me tehdään niille moottoreille ja mitä niihin tulee niin laittaa, mutta se tulee olemaan meidän voiman lähettäjä F22. Siinä on esimerkiksi hyviä juttuja on niin tuo painohomma, eli se on keviä moottori ja sitten siinä on kuitenkin vakiona jo 500 heppaa, niin onhan se ihan eri kuin se, että jostakin vanhasta M50, missä on alle 200 heppaa, niin halutaan saada 800 heppaa, kun tuommoinen, missä on vakiona 500 heppaa, niin onhan se nyt paljon helpompi siitä periaatteessa saa ja vähemmällä rasituksella se joutuu, koska se prosentuaalinen tehonosto on paljon pienempi. Mutta laitetaan vähän siitä, kun mä kävin noutaa moottorit tänne hallille, niin vähän pätkää. No niin, Tepi. Aloititko sä niin heti purkaan täältä? Kyllä. Onneksi on hyvin pakattu. Pahavia on laittanut meille. Tämähän ei oo kastunutkaan kyllä. Nyt jännityksellä odotetaan sitä, että siellä on tosiaan moottorit on siellä ja siinä on semmoinen tilanne, että kun siinä on muoviset venttiilikopat, jos tää on jotakin nostettu päälle, niin ne kyllä hyvin nopeasti menee rikki. Tää on kehu, että siinä oli nostoliinakki edettiin. No niin. Manuel Vakka on kuule hyvin paketoinut. Tämä oli mulla tiedostettu. Tuo oli tiedostettu. Eli siinä on tuommoinen, se on lähtenyt vähän menemään. Täällä on kaikki johot. M. Eikö se näytä ihan okolta kaikki? Se sanoo, että siinä on ollut 2 puolen oli niput niinkö sillä. Tavaraa. Niin, että Joo. ei sillä välissä liinata nyt. Jospa se on. No sillä jotakin. Se on tiivisti paketti. Niin, kato Racing Shop, niin kyllähän se kato tulee tuolla. Tää on justiin sen näköinen, että jos tämän nullukan päälle jos tulee jotakin, niin se tuosta hajuaisi. Ei näköjään ole hajonnut. Se oli varmaan, kato, kun siinä on ollut sama kuski sieltä asti. Niin sä on tiennyt, että... Joo, ja mä sanoin sille ajojärjestäjille, että se on aika kallis tuo paketti, että ei kannata tipata. Se on hyvä. Se on varmaan välittänyt informaatio. Mikä meillä on nyt tarkoituksena? Punnitaan tuo moottori. Paljonko sun arvaus oli? 250 kiloa. Mulla ei ole oikeasti mitään hajua, mä sanoin 240 kiloa. Mä vaan mietin sitä, että 200 painaa joku moottori ainakin sillä niin suurin piirtein, niin, mutta silloin siinä ei ole mitään kiinni, että sehän on kaikki mahdolliset ilmastoinnin kompurat ynnä muut. Ja Viljami Veikka? 260. Ei oo huonossa kohtaa, sulla on vähän väärässä kohtaa. No niin. Joo, 80 kiloa, 90, 110, 130, 150, 160, 170, 186 kiloa, 184 kiloa. Onko se idea? Ei ole vielä. No älä nyt teikö toivo, että se painaa enemmän. Tuo on jo epäreilua tuommoinen. Voiko olla noin keviä noin? Kyllä. Tuohon tasas 180 kiloa. Aha. Se on Teijo keviä. Se on keviä. Kyllä nykkelee. Täytyy olla öljyt poistettu. Pakko olla. Vähintään ainakin. On makia. Sitten se ei sisuskaluja ollenkaan. Niin meitä on kusetettu. Sitähän me ei vielä tiedä tälläkään hetkellä, että onko meitä kusetettu vai ei. Paljonko ne painoi ne silloin kun punnittiin nuo? Mehän punnittiin, kato sen, pitääpä laittaa tähän. Mä laitan seuraavana kuvat, niinkö, missä näkyy. Mitä me mitattiin? Me mitattiin se P58 ja sitten M50. Niin mä laitan kuvat niistä, että minkälaiset niissä on. Täällä meillä on P58. Ja tämä P58 punnittiin, niin tämä paino 125 kiloa tämmöisessä kunnossa. Eli tässä ei ole vauhtipyörää sen kuin vetolevy paikallaan. Sitten tästä uupuu öljypohja, mutta muuten tää on niinku kaikki sillain, niinku, sanotaanko tätä long blockiksi. Eli siinä on kaikki, ei ole apulaitteita, mutta siinä on kuitenkin niinkö kaikki muut ei osaa paikalla. Niin tää on 125 kiloa, mutta tää on tämän pukin kanssa. Elikkä en tiedä paljon tuo pukki painaa, jonkun verran. Elikkä tämä on siis kuitenkin niinkö keviä moottori, ja tämähän on niinkö se pohja tulee S58, elikkä se painaa todennäköisesti saman verran aika lailla. Kiinnikkeet oli ainakin samanlaiset lohkossa. Ja niin oli joo, lohko on saman näköinen, mutta se oli vissiin vähän erilainen kumminkin. Joo, eli kyllä se on niinku kaikki lohko ja kaikki on niinku erilaista tuossa S58, että tämän osat ei käy tuohon moottoriin, eli tuo on täysi kilpamoottori. S-moottori.
S58. Ja se on tosiaan kaikkien noitten, eli tuossa on niinku tuo, jos lähdetään käymään läpi tätä moottoria. Tehdään sillä lailla, että mä käyn tämän moottorin sitten läpi oikein kunnolla, eli saadaan niinku siitä, että mä voin kertoa, että mitä tässä on ja saadaan kaikki ylimääräinen pois, niin käydään se läpi. Mutta moottorina tulee olemaan S58 ja mun mielestä se on hienoa, että saadaan käyttää oikeaa kilpamoottoria. Mutta nyt ruvetaan katsoa meidän jäärätavehkeen kuntoon, koska talvi tulee. Ja painosta vielä sen verran, eli meillähän on myös tuo meidän M50, mikä on täällä, niin se on punnittu. Siinä ei ollut vauhtipyörää paikallaan, mutta siinä oli laturi ja jotakin pieniä juttuja, oliko ohjasta jos ihan pumppu paikallaan, mutta ei ollut pakosaria eikä imusaria, ja se paino tuon pukin kanssa 180 kiloa. Eli meillä tulee niin vähintään säästöä pelkästään jo sen takia, niin 50 kiloa noin tulee niin säästöä moottorin vaihdon takia, ja M50 on aika kevyt moottori kuitenkin, niin aika helppo siirtää sitä painoa pois, kun vaihtaa tämmöisen moottorin. Ja tässä tulee vielä tulevaisuudessa kerrotaan, niin tässä on monta muutakin syytä. Mikä pienentää periaatteessa meidän painomäärää ja mikä helpottaa montaa asiaa. Ja nyt laitetaan jäärätavehkeen kuntoon. Kuuntele. Ja kato mikä käppäri. On Rifterin vanha käppäri. Nyt meidän pitää löytää, kato, täällä oli muuten ampiaispesää täällä peräkontissa. Niin meillä on kaiken näköisiä vanteita ja renkaita, niin nyt pitäisi vaan löytää. Tuo on muuten vähän huonon näköinen. Tuo ei varmaan tuu toimii. Tässähän on niinkö yksi tämmönen Alessia. Tätä näyttää niinku tuo pakokaas tulisi väärästä paikkaa. Se voi tulla. Tää on urheiluauto. Ja käydään kahtelemaan mitä meillä on siinä taka-akselissa paikallaan 22. Hei, katsotaanko portaita. Siitä oli haluttu joku esittely. Ai oikeasti halunnut. Piti näyttää valmiit portaat. Eikö niitä ole näytetty? Ei, tässä on tämmönen. Niin Luiska. Ylimääräistä betonia jäi. Voi vitsi, ja siinä on nyt kiviä. Pieniä viilauksia pitää vielä tehdä, eli tähän pitää laittaa enemmän tätä soraa, niin se on pienempi. Mutta onpa maki, että onko? Joku jos ihmetteli, että miksi on näin pitkä askelma, niin nämä on juostavat portaat. Niin, te ette ole nähnyt miten mä menen, mutta mähän meillä on näin. Ja yleiskykö tulee, niin se sopii tosi hyvin askeleen. Kato, pystyy silti hyppäämään yhden yli. Heti niin kuin olisi tehty. Niin. Joo, siinä kuulee. Tuleeko tähän jotakin valua? Ei tuu vielä. Joskus. Ei me ollaan nyt tehty näitä kotihommia niin paljon, että enää me ei tehdä niitä. Talvi saa tulla nyt. Kato, mä vesi heti. Niin jossakin kaapelissa on kyllä vähän vettä, nimittäin ei käynyt ratti ennen. Sehän tuli tämmönen samalla esittely. Kato, Vito, Talavi, valssit Niin, alla. ei siitäkään ole muuten hirveästi. Täällä on kato tehty hommia täälläkin. Ai niin, joo. Ovet koko. Väliseinä on kato tehty tänne tämmönen näin. Rinteristä on otettu paukkulaatikko. Linssi. Niin on Rinteristä otettu, kato paukkulaatikko sinne. Mä vein moottorisäällä poikki sen koteilla. Tässä voi väliaikaisesti tällä pihatiellä kato istua, kun tähän on vaan kaksipaikkainen. Niin Joo. siksi siinä on semmonen. Ja Mauri Flexi on näköjään täällä. Ovet vielä pitää eristää. Oo. Sivuovet. JJ Audio Hifi löytyy kaas täältä. On hyvä. Ja mikä hienointa, niin katoppa. Tunin kaupalta tilasin kuule maski ja puskuri. Tää oli semmonen köyhän miehen malli. Niin tässä oli se puskuri, se oli niinku maski kiintiänä. Niin mä tilasin sitten Tunin kaupalta, niin niitä sai tämmöstä puskuria ja sitten maski. Niin nyt sai tommosen erilaisen maskin tuohon, niin nyt se on hyvä. Vieläkö laittais kylkiputket? Mustat kylkiputket, ne on hieno. Jatketaan me nyt tätä hommaa, kun tää menee ihan kiertelyksi. Mikä tämä on? Tää on hirveän kokoinen. On ne ei ole edes samanlaista. Ne on sillä kontissa ne sen samanlaista. No ei ollut, kun se oli toinen oli 18 ja toinen oli 17. Eli onko tässä 4 eri? Tää on 2, 2, 5, 4, 5, 17. Tälle voi olla pari siellä. Sille on pari, joo. Tää on 205 50 17. Mulla on tuo 4-kutonen tuolla takapihalla, missä on vanteita ja renkaita. Ei, mutta ne on alla siinä. Ne on alla. Ei sekään oikein käy. Käymme vielä metsästään tuolta. Se on hyvä, että on kertynyt kaikkia paskaa. Se on siinä. Tää on 18, niin se ei käy meille. Hop! Niin... Onkohan minkälainen pito noin, se on noin kova? Saapa nähdä. Varmaan ihan viimeisen päälle hyvä. Muistaakohan joku, mistä nuo... Jos ei muista. Nää oli mulla E30 silloin. Vihreä farmari, jolla voitettiin Suomen mestaruus tänä vuonna.
Lopeta se kuvaaminen ja pyöritä tuo renkas. Ei oo vielä järvi jäätynyt. Kato. Tuning. Rösterin ja ulostulo. Hitsattiin pakoputki kiinni. Elikkä näissä on aina näissä jäärätäautoissa on kato tämmöstä pikkulaittua. Elikkä siinä saatiin sen verran, kato, niin sehän pitää mennä kato tuo ulkopuolelle, niin se on viimeisen päälle. Täällä kuule pakoputkia on hitsattu. Täällä on hyvä taidon näytös sillä, että miten pöydän jalasta pystyy tekemään pakoputke. Se on kato tuolla lailla ja pikkutaitoksilla noin niin viimeisen päälle. En tiedä miten vaikuttaako tämä hirveästi tehoon, mutta tuossa on tämmönen hieno Y-putki tehty tuohon ihan viimeisen päälle. Hitsailtiin reikiä umpeen, kuunneltiin aina, että mistä vuotaa ja mikä on tilanne ja nyt se ei vuoja enää. Sitten vaihdettiin ilmamassamittari ja nokkaakseliaseita tunnisti. Tässä on ollut paskat tarvikemallit, niin niitä ei oikeasti kannata ostaa. Siis niinkö. Ne ei toimi M50, jos on niitä halpoja tarvikkeita, niin piti ostaa nyt sitten kunnolliset siihen. Meillä on vähän ollut ongelmia tässä vetareitten kanssa. Tällä puolella on 328 tämmönen isompi vetari ja tuolla puolella on tämmönen pienempi keppi. Ne meinaa meillä vähän aina katkeilla, en tiedä mistä se johtuu, mutta joka tapauksessa tuonne oli toinen kannakekumi rikki, niin se on lemmari nyt tuolla, niin se on viimeisen päälle. Ja sitten piti testata vähän sen, kun nämä on ollut vähän heikot, mutta nämä on nyt kaikki ok. Mä käytin ne pois ja kirrasin uudestaan. Oli jengat eikä ollut löysällä. Eteen tuli nämä nyt tänne ja mitäs muuta, etupuskuria vähän tuosta korjattiin. Sitten kun täällä on vähän huono jähtyy, niin tämä oli tuossa syylläri ees, niin tässä saattaa olla joku pieni vaikutus, että miksi se ei oikein jäähy. Niin otettiin tuo sitten eestä pois ja sitten samalla otettiin ilmastoinnin letkut pois, koska yllättäen tämä oli rikki ja se oli vuotanut ne pihalle. Ja eikä tähän paljon mitään muuta ihmeellistä tehty. Eikä siihen tämmönen kevyt pikku kenttähuolto. Niin nyt pitäisi testata, että moottori ei tule vikakoodeja ja sitten se rupeakin olemaan pikkuhiljaa valmiiksi. Piikit joutuu laittaa, kun meillä yhdestä oli mennyt rikki. Tähän ei tosiaan takarenkaat. Oliko meillä tähän nyt? Ei oo nyt. Ui, että meidän pitää vielä semmoista justiin koittaa hommata tähän. Eiköhän ne löydy siitä, mutta ei muuta. Jatketaan. Hirviä rengasko 18. Ne on vähän nahkakaliut, mutta niille pitää laittaa toiset renkaat. Pitäisikö meidän siitä 46 ottaa siitä alta pois ja heittää siihen joku paskat vaan? Täälläkin on vanteita. Eikö meillä oikeasti ole mukaan renkaat? Mauri tuppa kertoo, että löytyykö renkaat. Sä et ole, Mauri, ollut pitkään aikaa muuten videolla. Meillähän on nykyään katsottu, se on pakko olla niin ovehen. On joskus aikaisemmin varmaan selitetty, niin pitää laittaa tuonne luuta, kun tuo koira on niin tollo, että se lähtee aina menehen pihalle yksin. Niin Mauri, eikö löydettykin jäärätapirsseihin jo renkaat ja vanteet? Nyt ne on kuule löydetty ja itse asiassa seuraavalla videolla varmaan näkee, kun me päästään vähän testaamaan niitä autoja. Eli se on ihan hyvää testiä meille nyt niin ensi talven jäärätakisoja varten. Niin ne on tosiaan valmiina ja ei mitään. Katsellaan taas seuraavalla kerralla. Toivottavasti sitten meillä olisi tullut vähän enemmän noita osia. Että tällä hetkellä pikkusen tuo F22 rakentaminen prakaa tai laki sen takia, koska meillä ei tuo kaikkia osia tullut. Mutta koko ajan niitä tippuu. Tämä oli vähän tämmönen selittelyvideo. Tämä oli selittelyvideo, mutta tämmöisiä kaikkia osia tulee koko ajan. Ja niin. Seuraavalla kerralla jatketaan. Joo. Hei hei! Hei hei.